No niin, tervetuloa taas mukaan. Tänään meillä on koeessa erittäin mielenkiintoinen malli Alfalta, nimittäin Alfa Romeo Giulia. Ja Giulia on itse asiassa vähän semmoinen malli, että se on erittäin tärkeä malli Alfan tulevaisuudelle, myyntiluvuille. Ja panokset on ollut erittäin kovat tätä autoa suunniteltaessa. Tästä mallista meillä on nyt koeessa tänään 2,2 litrainen dieselmalli, automaatti ja neliveto. Ja varustetasona on Velose malli. Lähdetään hiukan katsomaan ulkoa päin, miltä uusi Giulia näyttää. Alfalta on tässä Giuliassa kolme eri varustevaihtoehtoa, varustetasoa. Ja tässä on tuo toiseksi korkein Velose varustetaso. Saatavilla on ihan normaali varusteet. Sitten tulee supervarustetaso Velose. Ja malliston huipulla on sitten tuo Quadrifoglio neliapila malli. Tässä Velosessa puskurit edestä ja takaa on muutettu. Niin kuin näette, niin aika ärhäkän näköinen on etupuskurin muotoilu. Sitten on myös Alfalle tunnusomainen tuo grilli tuossa edessä ja ilmanottoaukot molemmilla puolilla ovat suuret etupuskurissa. Ja luo semmoista erittäin urheilullista näkemystä. Täytyy myös sanoa, että puskuri on erittäin matala, nimittäin nuo mustat pohjamuovit tuolla raapasevat aika helpostikin kiinni maahan ajettaessa ihan normaali töyssyn päältä. Mutta hyvänä puolena siinä tulee erittäin kaunis ja nätti ulkonäkö. Velosamalliin kuuluu myös nuo 18-tuumaiset vanteet ja mustat jarrusatulat tulevat Velosamallissa. Yleisesti voi sanoa kyllä, että etupuskuri ja etuosan muotoilu on erittäin onnistunut tässä Giulia-mallissa. Sama urheilullinen olemus jatkuu tässä kylkiprofiilissa. Ja niin kuin näette, niin erittäin linjakas on katon muotoilu ja simppelillä yhdellä kylkiviivalla on tehty semmoinen selkeä linjakkuus kylkiprofiiliin. Taaksepäin mentäessä tuossa on pieni takaspoilerin tapainen tuossa takaperäkontissa. Ja niin kuin sanoin aiemmin, niin takapuskuri on myös muotoiltu tässä Velosen mallissa hiukan sporttisemmaksi. Löytyy pientä takadiffuusoria ja tupla putket sitten takata. Värinä tässä Alfassa on valittu Alfa Rosso väri, joka on ikään kuin lisävaruste, mutta sen saa veloituksesta kuitenkin autoa. Ja täytyy todeta näin kokonaisuudessa ulkonäöstä, jos on kyse italialaisesta muodista, ruoasta tai muotoilusta, niin sen italialaiset osaavat kyllä erittäin hyvin. Mennään hiukan katsomaan, miltä auto näyttää sisältäpäin. No niin, eli auto sisältä päin. Lähdetään liikkeelle ihan kuljettajan näkymästä. Edes näkyy selkeät mittarit. Viisarit lähtee nollasta suoraan alhaalta ylöspäin. Ja todella yksinkertaisesti ja kivasti muotoillut mittarit. Tässä itse asiassa heti tulee mun tämän auton lempi vakiovaruste, jos ottaa automaatin, nimittäin nämä vaihteen valitsijat tässä ratissa, todella tyylikkäät, ja nämä on itse asiassa Maserati ja Ferrin tapaan, nämä ei pyöri ratin mukana, vaan ne on aina paikallaan. Ja pituutta näillä on reilusti, semmoinen 10-15 senttiä. Ja niin osuu kyllä vaikka autolla ajavan mutkaisemmalla tiellä, mutta palataan niihin tuossa ajossa. Muuten ratista löytyy ihan normaalit vakionopeuden säätimet, sitten kaikki radiohallinnat ja moottorin käynnistysnappi on laitettu tähän rattiin. Vähän ikään kuin Ferrarissa tai muissa vastaavissa urheiluautoissa. Erittäin tämmöistä tyylikästä muotoilua Alfan tyyliin. Ei ole mitään suurta. Kaikki on aika pientä italialaiseen tyylikkääseen tapaan ja mietitty tarkkaan paikat. Jos me laitetaan auto käyntiin, niin saadaan noin näytötkin näkyville tosta noin.
tämä keskinäyttö tässä mittareiden välissä, se on joku 3,5-tuumainen tai 7-tuumainen niin kuin tässä autossa. Ja näin myös tuommoisen 3,5-tuumaisen näytön, niin se vähän ehkä hukkuu tuohon mittareiden keskelle, että se ei näytä. Tämä näyttää selkeästi paljon paremmalta, näyttää, että se menee niin kuin reunasta reunaan tämä 7-tuumainen näyttö. Todella tyylikäs. Siihen saa sitten kaikki normaalit ajotietokoneen tiedot näkyville ja nopeuden digitaalisena. Toinen näyttö, mikä ohjaamosta löytyy, on tämä. Se on 6,5-tuumainen normaalisti tai sitten lisävarustena on saatavilla 8,8-tuumainen. Ja se kiva pointti on siinä, että tämä on ikään kuin yhtä mustaa aluetta. Eli jos otat suuremman näytön, niin tämä itse koelauta-alue tuossa ei muutu miksikään, vaan se pysyy ikään kuin vakiona. Vaihdekeppi, erittäin perustyylinen vaihdekeppi nykyautoissa. Ei sinänsä mitään ihmeellistä. Sen saa joko D:lle tai sitten manuaalipuolelle. Ja manuaalipuolella tietysti noista vaihteen vaihtajista tuossa ratissa pystyy vaihtamaan vaihdetta. Volumenhallinta, seuraava edellinen kappale valinta ja radion päälle poisotto. Ja sitten on tämmönen normaali, erittäin kivasti nappuloita on pystytty karsimaan, eli vähän niin kuin BMW'n iDrive-systeemi tai Mersun Audin vastaava systeemi. Eli tässä keskellä on tämmönen pyörällä säädin ja toisella puolella on options ja sitten on ihan normaali menu-näppäin, josta hallitaan sitten tuota audio- ja mediajärjestelmää. Jokaisessa Juliassa on vakiona tämä Alfalle tuttu DNA-järjestelmä, jossa pystyy ajomuodin sitten muokkaamaan tarpeiden mukaan. Me puhutaan tästä DNA-järjestelmästä enemmän ensi viikolla, jolloin meillä on koajossa Julian tämä lippulaiva, eli Quadrifoglio 510 hevosvoinen versio, niin silloin tulee lisää siitä. Ja elektroninen parkkijarru on tässä kytkin sille. No niin, siinä se oli ohjelman lyhykäisyydessä ja ehdottomasti tämä ohjelma parhaita puolia on tuo nappien vähäisyys, hallintalaitteet on erittäin selkeät ja toinen mikä on niin oma suosikki nämä rattivaihteet ulkonäöllisesti, ne on todella tyylikkäät ja laadukkaan tuntuiset. Lähdetään katsoa miten ne toimii ajossa, eli tien päälle. No niin, lähdetään liikkeelle ja katsotaan mitä auto kulkee. Voitaisiin ensin alkaa puhua ajettavuudesta, nimittäin jopa ehkä hiukan yllätti itseä. Tää on aika semmonen, voisiko sanoa jopa mikroautomainen ajaa isossa koossa. Nimittäin ohjaus on todella nopea ja se yllätti itseä osittain jopa positiivisesti. Ja tämmöseen ei ole tullut totuttua normaali henkilö tai muissa henkilöautoissa. Vaan siis ohjaus on toimii nopeasti ja ärhäkkäästi, mutta se on silti todella tunnokas, täytyy kyllä sanoa, että todella tarkka ja hieno ohjaus. Mutta tosiaan nopeus on aika kova, eli ei tarvitse paljon rattia kääntää, niin pyörät kääntyy jo mutkan suuntaan. Tämä toisaalta auttaa sitä, että näiden vaihteiden valitseminen näillä läpysköillä on huomattavasti helpompaa, kun vaikka olisi tiukempaakin mutkaa ajamassa, niin ei tarvitse käsiä irrottaa, että ylettyisi helposti näille vaihtajille. Mitä muuten voi sanoa ajettavuudesta, niin alusta on aika yllättävän tiukka ja kova. Ei nyt suoranaisesti pintakova, mutta erittäin jämäkkä. Ja pienimmätkin nypyt huomaa kyllä saman tien tässä ratin takana istuttaessa. Tässä autossa oli 2,2-litrainen diesel ja tuosta 2,2-litraisesta on saatavilla tähän autoon kolme eri tehoversioa. On 150-heppainen, 180-heppainen ja 210-heppainen. Tämä on se malliston huippu eli 210-heppainen versio. Ja maksimivääntö on 470 Nm, joka saa auton 0-106,8 sekunnissa. Vaihteistona toimii tosiaan 8-lovinen automaattivaihteisto. Ja siitä ei oikeastaan voi sanoa mitään huonoa. Se on
todella, todella pehmeästi vaihtaa. Ja niin kuin nykyään automaattivaihteistossa ollaan totuttu, niin ei, jos on vähänkin arvokkaampi auto kyseessä, niin kyllä ne tekee tehtävänsä todella pehmeästi ja nätisti. Voimansiirto, neliveto voimansiirto. Ja pääasiassa tämä auto on koko ajan takavetoinen, mutta sitten jos pitoa tarvitaan myös eteen, niin se jakaa maksimissaan 50% sitten myös eturenkaille. Bensiinipuolelta autosta on sit vähän tehokkaampia versioita, eli 2-litrasia moottoreita on kahta eri vaihtoehtoa, on 200-heppainen, 280-heppainen, ja sitten on tuo malliston huipulla oleva 4-apila Quadrifoglio-versio, jossa on 510 hevosvoimaa. Ja sitä me tullaan koajamaan sitten ensi viikolla ja katsotaan, että auto käyttäytyy sitten niin isoilla hevosvoimilla ja tehomäärällä. Ja silloin paneudutaan myös tähän Alfan DNA-järjestelmään, josta pystyy sitten ajo-ominaisuuksia muokkaamaan tarpeen mukaan. Mutta kokonaisuudessaan täytyy sanoa, että ajettavuus on todella hyvin onnistuttu sen tekemisessä. Ja Alfan on koettava pystyä nyt iskemään kampoihin tällä Giulialla noille saksalaisille malleille. Se minkälainen fiilis tässä yleisesti tulee tämän auton ratissa on että kaikki mikä liittyy ajettavuuteen ja ajokokemukseen ja tunteeseen, niin isolla onnistuttu tosi hyvin. Pystyy sanomaan, että on semmoinen sporttinen hyvä auto ajaa. Mutta siitä ehkä täytyy hiukan moittia näitä joitain hallintalaitteita ja italialaisen tapaan. Ne ei ole ehkä parhaimpia tässä laadun tekemisessä, että on jonkun verran muovisuutta havaittavissa tässä ohjaamossa eri nappeissa ja toiminnoissa. Mutta ajokokemuksena täyskymppi.